oikea teko. Kato. Olit ainoa jo. Jaale näti. Kato. Kato, kun syötti vielä. Oli muuten kylmä peli tuolta pakin. Voi hyvän aika. Kato, kun syötti vielä. Oli muuten kylmä peli tuolta pakin. Voi hyvän aika. Tuolla on ollut kyllä tiukkoja tilanteita, niin... Vähän meni etukulma ohi, ei mennyt paljon. Ai et. Se oli hieno. Vähän meni etukulma ohi, ei mennyt paljon. Ai et. Se oli hieno. Oi. Oli tiukka paikka. Alkoi vähän menemään East-West-peliin. Nyt alkoi vähän menemään East-West-peliin. Oliko se maali? Aika lailla ronkkivat. Oi, että miten oli vapaa. Miten oli vapaa. Oi, mikä tuli?
mikä tuo 15 sattunut. Oho. Mikä tuo 15 sattunut. Oho. Ja tulkaa spin.